Ladies and gentlemen, honored rectors, honorary doctors, dear guests, and other participants in the doctoral conferment ceremonies. I am Jarkko Saarinen, and I have the pleasure and honor of acting as the Master of Ceremonies in the second doctoral conferment ceremony here at the Joensuu campus of the University of Eastern Finland. The importance of forests and trees to the Finnish society cannot be overemphasized. Through centuries, forests have been a source of well-being in Finland, both economically as well as mentally. It is our responsibility to guarantee that the science is used responsibly to improve the well-being of each and everyone on this planet. Let's now raise a toast for the growth and well-being of the planted trees. Onneksi olkoon, kunnia tohtori Aronivesta. Kiitoksia paljon. Mitä ajattelet tästä? Minkälaisia ajatuksia tämä herättää? No, tämä herättää monenlaisia ajatuksia. Että ensin mä olin suuresti yllättynyt ja hämmentynyt ja hirvittävän iloinen siitä, että mä pidän tätä erittäin hilpeänä juttuna ja sitten toisaalta ihan merkittävänä huomioon osoituksena kyllä. Että kaikin puolin hieno juttu. No, vaikea sanoa, miten se vaikuttaa mun toimintaan vastaisuudessa. Ehkä tavallaanhan tämä on kannustava tekijä niin kuin tälle mun toiminnalle, jos ajatellaan, että tämmöinen virallinen taho, yliopisto, sen tiedekunta, on sitä mieltä, että tämä taide, mitä mä teen, niin se on tällaisen huomionosoituksen arvoinen. Ja mä oon kuitenkin tehnyt sellaista omanlaistaan, varsin niin kuin brutaali tavallaan toiminta tällaisella niin kuin kaupallisella alalla, että itse olen pitänyt sitä aina taiteena, mitä mä teen, vaikka se on myös tietysti viihdyttävää, mitä niin kuin jengi kokee sen. Että se kertoo tavallaan enemmän, että mä oon tehnyt tätä omaa juttuani ja Itä-Suomen yliopisto on päättänyt antaa sille tunnustusta, niin se kertoo ehkä enemmän yliopistosta kuin minusta. Ladies and gentlemen, on hatun sovittajaisten aika. Tähän välitasanteelle olen saanut avukseni kaksi tohtoritoimikunnan jäsentä, maatalous- ja metsätieteiden tohtori Piritta Torssosen ja filosofian tohtori Kristiina Väänäsen, jotka näyttävät mallisuorituksen hatun sovittamisesta. Muistutuksena vielä kaikille seuralaisille, että hattu vain ohuesti koskettaa hiuksia. Hattua ei siis laiteta kokonaan päähän vielä tänään. Aloitetaan. Let's start to see the example protocol. Seuralainen ottaa hattu kahdella kädellä siten, että hatun lyyrä on seuralaista päin. Companion, please take the hat with two hands so that the emblem is facing the companion. Nosta hattu ja sovita koskettamalla ohuesti promovendin hiuksia. Lift the hat and fit by slightly touching the hair of the doctor. Kumartakaa toisillenne siten, että
promovendi kumartaa ensin tai kunniatohtori kumartaa ensin ja seuraavan sen jälkeen. Bow to each other so that the honorary doctor or the doctor goes first and then the companion will follow. Laske hattu kahdella kädellä pöydällä. Lower the hat back to the table with two hands and we have completed the procedure. So now... So let's start. Seuralainen ottaa hattu kahdella kädellä siten, että hatun lyyrä on seuralaista päin. Companion, please take the hat with two hands so that the emblem is facing the companion. Nosta hattu ja sovita koskettamalla ohuesti promovendin hiuksia. Lift the hat and feet by slightly touching the hair of the doctor. And then you can take the hat, lower the hat. Kumartakaa toisillenne. Bow to each other. Laske hattu kahdella kädellä pöydälle. Lower the hat back to the table with two hands. Thank you. Minulla on ilo tohtoritoimikunnan puolesta toivottaa teidät tervetulleeksi aloittamaan Itä-Suomen yliopiston tohtoripromotion juhlallisuuksia. Promotioseremonia on juhlallinen tapa vastaanottaa akateemisen yhteisön uudet jäsenet. Samalla osoitamme arvostusta kaikille niille, jotka ovat edesauttaneet tämän aseman saavuttamisessa. Promotio on merkityksellinen niin siinä vihittäville tohtoreille kuin heidän läheisilleen, mutta samalla myös koko yliopistoyhteisölle. Yliopistomme voi olla ylpeä ja iloita uusista tohtoreistaan ja samalla saavutuksistaan tieteen maailmasta. Promotiojuhlinta liittää meidät vuosisatoja vanhaan eurooppalaiseen akateemiseen perinteeseen. Tänä päivänä aikana, jota myös totuuden jälkeiseksi ajaksi kutsutaan, promootiolla ja sen symboleilla on tärkeä tehtävä muistuttaa niistä arvoista, joihin tieteen harjoittaminen perustuu. Tieteen harjoittajan tulee olla vapaa kaikista sidoksista ja tieteen harjoittamisessa tinkimättömästi etsiä totuutta. Tämä ilta on alkusoitto huomisen juhlallisuuksille. Tänään voimme viettää iltaa rennommin, käydä mielenkiintoisia keskusteluja sekä tutustua uusiin ihmisiin, joiden kanssa tulemme viettämään tätä ikimuistoista juhlaa. Kohottakaamme nyt mallia Itä-Suomen yliopiston tohtoripromootiolle. Tohtoripromootiolle. Arvoisat rehtorit, arvoisat kunniatohtorit ja promovendit, hyvät naiset ja herrat, kunnia-arvoisa hattu. Tervetuloa tohtoripromootioon. Aloitamme tänään suuren juhlan, joka on tarkoitettu tohtorin tutkinnon suorittaneille ja kunniatohtoreille tieteellisesti tai yhteiskunnallisesti ansioituneille henkilöille. Tomorrow, when the people of Joensuu see us walking towards the church, they will know who we are. And why is that? Because of the hat. Doctoral hat has such a unique style that people immediately recognize it. If you wear the hat, you are either a doctor or the Moomin pappa. Keskustelin työkaverini kanssa tulevasta promootiosta ja puhe kääntyi hattuun ja sen merkitykseen. Aika osuvasti työkaverini totesi, että ei se hattu, vaan sen sisältö. Näinhän se juurikin on. Hattu toimii symbolina tohtorien vapaudelle harjoittaa tiedettä. Vastaavasti tohtorin tunnus kuvastaa tiedemaailman sohdukantajia,
joiden vastuulla on promotion jälkeen viedä tiedettä ja sivistystä eteenpäin. Hattujen eteen on tehty paljon itsenäistä ja yhteistä työtä, jota olemme puolustaneet julkisessa väitöksessä. Olemme osa akateemista yhteisöä ja meidän tulee hyödyntää hattujemme sisältöä viisaasti. What does it mean to be a doctor? A recent survey shows that the newly graduated doctors from our university have gained a lot career-wise. They have got more interesting tasks, better position, or even a completely new job. In addition, we have advanced the science in our fields of studies. This weekend will bring it all together. You could say that our doctoral conferment ceremony brings together high-end science and top-notch partying. Hereby, let us celebrate together. Tomorrow, we can proudly wear our doctoral hats. I wish splendid evening and weekend to everyone, our honored rectors, honorary doctors, us, the promovendis, ladies and gentlemen, and of course, our wonderful hats. Hattuille.